Valtianen torjuu jälleen Nyman. Meijer ahtaa sen paikana, ei voi olla totta. Nyt tekee Meijer kyllä käsittämättömän oman maalin. Enpä ole tuollaista kyllä selostaja urallani juuri koskaan nähnyt. Tämä tilanne on kyllä mielenkiintoista nähdä uusintana. Täysin käsittämätön oma maali. Tässä nähdään Hyvonen heittää pallon poikittain. Kaarla ampuu, se jää siihen pomppimaan tuo pallo. Sitten Nyman ja antaa kieltämättä ahtaaseen paikkaan Meijerille. Mutta Meijer pomputtaa pallon ja siinä ei Kaltiainen yksinkertaisesti pysty reagoimaan tuohon Meijerin suoritukseen.